Ja ennakkotiedoista poiketen, kun nyt näin tuon SJK pelaa tänään kenttäsi jo topparipaikkaa. Ja siellä Toni Lehtistä tullaan selkään. Ja siitä syöttö siihen keskikentälle ja pallon ottaa SJK Laaksonen. Laaksonen hakee siihen Tukolle. Tuko ei kuitenkaan. Jakubi. Pelvas keskittää. Tuo kenttä tekee pienet tepposet, jotenka pallon Ropsin alakertaan ja Reana Ricardolle asti pelaa. Duahia tavoitellaan, Jamme vie satanalla tämän tilanteen ojalla. Ja sitten jälleen harha syöttö. Jamme palataan, pelaa hyvin. Hämäläiselle Hämäläinen laittaa sitten pystyyn. Ojala lähtee juoksuun, mutta ei kuitenkaan yritä palloa. Duahia jälleen tavoitellaan, Jamme vastaan Lahdenmäki. Ja kuka lopulta pallon nappaa? Jamme pystyy näin kohti Ala. Kokkoa. Ei kuitenkaan tule Duahin jalka. Ja hänen Dragsma kyllä luottaa, kun Naboju on poissa ja Hampo. Ja me. Ja Kubi. Ojala. Lehtoselle ja Lehto. Ojala jatkaa ykkösellä Duahille pystyyn. Ja me kuitenkin. Baane varmasti miettii, että Jamme nappaa sitten kaksi kappaleen jälkeen pallon. Pääsee laukumaan, mutta se jää siihen Ropsin miesmuuriin. Kokko loistavasti. Nyt olisi toinen laita pikkuhiljaa auki. Jamme lähtee sinne Opilorin. Kannattajilla on ollut aihetta juhlaan tässä viime ottelun aikana. Vaikea kauden alku Ropsilla on ollut, mutta sen jälkeen on sitten Jakubi siis ainoa maalin tekijä tähän mennessä. Oho, laittaa sitten enää Baanelle. Baane sitten enää puolestaan jokua kohti. Tujaamme jälleen hyvin läpi. Opilori jäi kakkoseksi. Inter suorittaa siis kaksi pelaajavaihtoa lyhyen ajan sisään. Ja me. Mitätöntä kyllä. Oikeastaan suoraan sanot. Selvästi lisää siis hyökkäysvoimaa. Saksma voittaa pääpallon. Aho.